Peli käy! Vasemmalla on 1. Näetkö sitä? Vaan kun vittu mä seisin. Tuolla. Mä katon tänne päin. Missä on 1? Mä oon nähnyt 2. Missä on 2? Tuolla on 1. Missä? Vittu vaikka saatana, sori Niko. Sattuko? Ei Niko. Ei tarkoita. Tähän siihen. Tuolla on 1 aina. Tuolla on 1 ja tuolla on ehkä toinen. Tuolla on 2 tuolla suoraan edessä. Vittu mä... Niin. Tuolla on 2 tuolla suoraan edessä. Missä 1? Niin. Vittu, tuolla on ne kaikki sama. 2 1 tuolla on tuolla suoraan. ja 1 on ehkä tuolla. 2 on vasemmalla puolella. Ihan metän reunassa. Niko. Nähtiin. Tuolla näkyy 1 tuolla kallion takana. Tippunut. Mari. Tuon Marko, älä ammu. Pitäisikö mennä 1 eteenpäin? Ne mä voin pitää tästä. Eikö niin? Niko! Vittu tuolta kävi Niko. Menee vittu tuolta puolta vahtimaan. Tuolta on käynyt 2 omaa jo tuonne. Tossa on 1. Mene lipu. Sinne. Niko tuonne. Se ei, Joo, se ei oo mut mitään kuitenkin muuta. vittu tuolta on tullut 2 jo omaa tuolle puolelle. Omaa. Sieltä tulee tänne päin. Osuu, älä ammu sitä. Hyvä. Hyvä, se on kuollut. Ei tuu enää peli. Tuolla tulee kallion päällä 1. Kallion päällä yrittää kiiltä 1. Mä menen tuohon seuraavalle aidalle. Joo, oot. Mene. Missä? Joo, mä tiedän. Mulla edessä on ihan useampi. Tuolla alhaalla juo. Niin juokse. Osuu! Osuu! Tippuu 1 sieltä. Suojaan mä menen tuohon alle. Yksi vielä jäljellä, ainakin. Se on siellä viimeisen aina. Takana. Ammu vaan. Mä menen sinne ylöspäin. Ammu.
Osu tippuu!